Komiaa! Mä haluan, että Suomi on maailman paras maa tulevaisuudessakin. Sen takia on tärkeää, että te menette äänestämään, koska te vaikutatte tässä omaan tulevaisuuteen. Erityisesti nuoret. Mä seison Antero Vartijan takana. Se on mun luotettava ystävä, jonka käsiin mä luottaisin vaikka henkeni. Ja mä tiedän sen periksiantamattomuuden, sen intohimon ja sen luotettavuuden, millä se lähtee tekemään töitä asioiden eteen, että ne tapahtuisi. Ja mä tiedän, että Antero Vartija on paras mies edustaa meitä Euroopassa. Sen takia se on mun meppi, Antero Vartija, numero 170. Kiitos. Käykää äänestämässä. Näillä vaaleilla oikeasti väliä. Ja tää on se Antero Vartija, 170. Woo!